Oikein hyvää päivää kaikille, Sonepi tässä ja nytten tuleekin sitten jälleen videota ja tälle päivälle ei pitänyt tulla kahta videoa, mutta siis nyt mä teen Clash Royale-videon ja joo, ihmettelette varmaan, että miksi tulee Royale-video, mutta tänään me siis avataan Legendary Chesti, minkä mä sain eilen Battlesta ja mua vähän jännittää, että mitä sieltä mahtaisi tulla. Tietenkin mä olisin sen kannalla, että tulisi joku uusi lege. Mutta joo, me voidaan kohta tuonne Royaleista lähteä kattoon, että mikä lege sieltä tulee. Ja ai niin, eli tän Royale-videon lisäksi tulee sitten vielä se Oletko koskaan? -video, missä te olette sanoneet laittaa kaikkia Oletko koskaan? -kysymyksiä, niin niihin mä sitten vastailen tänään vielä myöhemmin. Mutta pistetään nyt äänet tosta ainakin hiljaiselle, ettei nyt kauhean kovana oo, tai kova äänisenä, koska... Tai niin, ylipäätään ettei ne puhelimen äänet ole kauhean kovalla, koska yleensä pelin ääni on kuulunut paljon kovempaa noissa mun Royale-videossa, mutta eikä, no meidän pitää tietenkin mennä Clash Royaleen sisälle. Ja sieltä huomaatte, Legendary Chesti komeilee tuolla. Ja viime arkkuavailussa me avattiin Super Magical ja nyt me avataan Legendary. Ja no täällä on Legendary lisäksi kaksi Free Chestiä ja Crown Chesti. No Crown Chestiä voi ehkä odottaa hyvää, mutta Free Chestiä niin, ei niinkään, mutta okei, aloitetaan näillä free chestillä tosta. Parit free chestit, ihan peruskuraa näistä yleensä tulee. Mitä mä en tarvii. Taas tuli Knight viimeisenä, okei. Sitten päästään ground chestiin, ja täällä nyt voi odottaa ehkä epikkiä. Meillä on 10490 kultaa, joten meillä on aika paljon sitä. Gemejä tulee. Tombstone, Royal Giant ja Barbarit, kyllä tulee epikki. Ei tullutkaan, no. Eli te Barbarit, niitä me tarvitaan, että me saadaan ne ysilevulle, niin toi oli ihan hyvä. Okei, ja nyt alkaakin sitten jännitys kohoon. Nimittäin nyt me sitten avataan Legendary Chesti. Ja mä pidän teidät vielä hetken jännityksessä, jota mä kerron, että mitkä leget mä haluaisin. No toki Seiska-areenasta Eevisu ja Princess kelpaa. Ja no tietenkin tää Banditti, se olisi huikea saada, koska legetsesti tähän voi saada ihan minkä areenan legen vaan. Mutta siinä on niin pieni mahdollisuus saada joku Bandit tuolta testistä, joten mä en siihen taho usko, että me saataisiin Banditti, mutta olisi se kyllä ihan huikea, jos sieltä tulisi se. Joo, kattokaas. Tänne kymppiareenaan on näköjään tullut hiilio, tai siis toi uusi, oliks tää Rare? Joo. Täällä on nyt tää uusi kortti sitten näköjään. Ja tähän kasiareenaan tulee sitten vielä se Nightwit, se uusi lege. Se on tuossa Lampertsakin vasemmalla puolella. Mutta Eevisu, Princess kelpaa, Sparky, Miner. Ehkä vitosareenasta en kumpaakaan. Graveyardia en haluis missään nimessä. Ehkä Ice Fishu mieluummin. Mutta mä en nyt enää jaksa puhua itsekään, ettekä tätä jaksa varmaan kuunnellakaan, mutta nyt lähdetään avaa Legendary-arkku. Ja okei, mä lasken 10 alaspäin ja sitten lähtee, eli nyt lähtee lähtölaskenta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja nyt avataan se NYT, nyt! Okei, tää ei nyt ehkä niin ollut se, mitä mä halusin. Okei, no me saatiin logi sieltä. Me saatiin logi, okei. Odotetaan siitä nyt screenshottimen, okei. Tää ei nyt ollut todellakaan se, mitä mä lähdin hakeen. Okei, me saadaan logi kakkoselle. Meillä on siihen rahaa. Noin, me saadaan logi kakkoselle. Tää ei todellakaan ollut se, mitä mä toivoin. Mutta no joo, kyllä mulla on nyt semmoset ehkä vähän pettyneet fiilikset, koska olisin mä tietty halunnut, mä olisin halunnut uuden legen, mutta mä vähän jotenkin arvelinkin, että ei ettei niinku tuu. Jaa, tää on special offer, täällä on toinen legetsesti, mutta joo, no pettyneillä fiiliksillä tällä hetkellä logi tuli, olisin halunnut jotain muuta, mutta pääsi, että meillä on nyt yksi legendary jo kakkosella. Mutta heittäkäähän peukut tähän videoon, laittakaa kommenttia, että olis toi teemmeistä hyvä, että saatiin logi kakkoselle, mutta joo. Ei sen enempää, niin tilaa ihmeessä kanavaa ja laita ne peukut pystyyn ja
Me nähdään tänään sitten vielä sen oletko koskaan videon parissa. Ja joo, mun puolesta sinne asti vaan, morjens!